Terve! Minä olen Ari Lindroos ja tämä tässä on tiettävästi Suomen ensimmäinen elektroninen pääsuoja. Pääsuojan sisältä löytyy vastaavanlainen lähetinyksikkö mitä elektronisista panssareistakin. Mutta ennen kuin aloitetaan kokeet, niin vähän asiaa e-sukasta. Eli tämä tässä on uudenmallinen sukka ja sen tunnistaa tästä harmaasta perusväristä. Olen teipillä merkinnyt tähän sensorien paikat, eli täältä löytyy jalkapöydästä 4 kappaletta sensoreita, jalan sisäsyrjästä 1 kappale ja jalkapohjasta 1 kappale. Ja näillä sensoreilla nyt sitten pitää saada osuma tuohon kypärään, jotta piste tulee. Ja aivan kevyt kosketus ei riitä, vaan kypärä myöskin tunnistaa osuman voimakkuuden. Raja-arvoksi on asetettu 6. Okei, laitetaanpas kello käyntiin. Eli osumia jalkapöydällä. Lukema 11, 10, 11, 11, 14. Ei osumaa. 9, 12, 15. Näin. Ja mikäli osuma tulee sellaisella osalla, missä ei ole sensoria, niin pisteitä ei tule, vaikka vähän kovempaakin mä jättäisin. Samoin mikäli tehdään pientä hierontaa, eli näillä sensoreilla hierotaan tuohon kypärän pintaan, niin mitään lukemia ei tuonne näytölle tule. Mutta kun samalla kohdalla osutaan, 28, ihan selkeä osuma, niin pisteitä tulee. Rajoitteet on käytännössä samat mitä elektronisilla panssareillakin, eli oikealla kohdalla pitää osua, jotta piste rekisteröityy. Ja miten nämä sitten toimivat ihan käytännössä, sen näet itse parhaiten, kun tulet paikalle Paraisten kisoihin 27.9. Tervetuloa!